Jumalan rauhaa teille kaikille ja siunattua helluntaipäivää teille kaikille, jotka olette täällä läsnä tänään ja myös sinulle, joka sitten striimattuna tulet tähän katsomaan, kuuntelemaan puhettamme. Jumalan armoa ja rauhaa ja hyvää helluntaita teille kaikille. Tänään me puhumme armolahjat osa 1 ja tänään meidän aiheenamme on kielillä puhumisen ja kielillä puhutun selittämisen armolahjat. Ja sitten kuukauden päästä jatkamme tällä teemalla. Mutta mikä onkaan sen sopivampi tähän helluntaipäivään? Älä pelkää pyhää henkeä. Karismaattisuudella on huono maine siksi, että sen piikkiin luetaan usein monenlaisia outoja ilmiöitä. Ja tänään, kun rukoilin tämän tilaisuuden puolesta, koin, että Jumalan pyhä henki näytti minulle kuvan. Siinä kuvassa oli semmoinen mandariinipussi, verkkopussi, missä on mandariineja. Ja sitten siinä kuvassa oli 8 mandariinia ja 1 oli mätä. Ja sitten pyhä henki alkoi puhua näin, ajattelen siitä, että aivan samalla lailla kuin minä, jos tuollaisen mandariinipussin ostan tai saan, niin otan sen mädän sieltä pois ja kiitollisuudella vastaan otan ja nautin sen hedelmän niistä 7 terveestä hyvästä mandariinista. Niin samoin Jeesus haluaa, pyhänkin haluaa tänään rohkaista sinua, joka olet nähnyt ja kokenut pyhänkin alueella jotakin mätää, jotakin epäraitista, että Jumala haluaa tuoda meidät sen terveen äärelle, ettei pelästytä ja aivan kuin paeta tai jätetä ulkopuolelle koko sitä aluetta. On totta, että pyhä henki voi rikkoa ihmisten tekemät kaavat, mutta raamatullinen pyhä hengen toiminta on aina tervettä, parantavaa ja rakentavaa. Tässä puheessa me kerromme henkilökohtaisin esimerkkein raamattuun pohjautuen mahdollisimman käytännönläheisesti kielillä puhumisen ja kielillä puhutun selittämisen armolahjoista. Näin myös sellaisen kuvan siinä aamurukoushetkessäni, että tässä niin kuin seurakunnan seinillä olisi ollut, ja koen, että pyhä henki näytti sen mulle, teille nyt arvioitavaksi tuon tämän, oli niin kuin nauloja. Ja siellä nauloilla roikkui erilaisia armolahjoja. Ja sitten mä näin, että niin kuin Jeesus tuli ja otti niitä ja alkoi jakaa niitä. Ja sain semmoisen selityksen, että on paljon armolahjoja, joita Jumalan pyhä henki on jo antanut. Ja jotka on aivan kuin siellä naftaliinissa, aivan kuin siellä seinällä käyttämättä. Ja siellä on myös paljon niitä lahjoja, joita koskaan ei ole otettu käyttöön. Jeesus haluaa niitä jakaa armosta meille ihan jokaiselle. Psalmissa 34, jakeessa 19 sanotaan: Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Armolahjojen toiminto tapahtuu usein juuri särkyneisyytemme keskellä. On havaittu, että ne, jotka palvelevat aktiivisimmin armolahjoillaan, ovat kokeneet elämässään voimakasta hylkäämistä. Ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 12 jakeessa 1 on kirjoitettu: Mitä tulee hengellisiin lahjoihin, veljet, en tahdo teidän olevan niistä tietämättömiä. Kreikan ilmaus, jota Paavali tässä käyttää, on monivaiheinen. Se voitaisiin kääntää hengen vaikuttamia asioita koskien. Paavali ei tahtonut pitää korintilaisia tietämättöminä hengellisistä lahjoista. Paavali käyttää armolahjoista sanaa charisma, joka tarkoittaa lahjaa, joka on annettu armosta, ilman ansioita. On tärkeää ymmärtää, että ne ovat Jumalan armovaikutusta, eivätkä meidän ansioitamme. Kunnia niistä tulee antaa Jumalalle. Armo on meidän osaksemme tulevaa ansaitsematonta rakkautta. Palvelessamme armolahjilla saamme olla Jumalan rakkauden välikappaleita. Koen sanoa sinulle, joka olet
kaivannut hengelliseen elämääsi uutta sykettä ja sisältöä. Miksi olet pois sulkenut armolahjat ja niiden käytön? Kyselepä Herraltasi, että olisiko tässä avain siihen kaipaamaasi sykkeeseen ja sisältöön siihen hengellisen elämäsi kaipaukseen. Ensimmäinen korinttilaiskirje, luku 12, jae 7. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Jotenkin koen, että Jumala haluaa jonkun munuaista koskettaa parantavalla kädellä. Jeesus Kristus on tänään täällä. Pyhä henki vaikuttaa kaikissa Jeesuksen seuraajissa. Meillä voi olla erilaisia palvelutehtäviä, mutta palvelemme samaa Herraa. Jumala vaikuttaa meissä monissa mitä erilaisimpia voimavaikutuksia henkensä kautta. Kun me koetamme tunnistaa, miten Pyhä Henki puhuu meille tai toimii kauttamme, on hänen luonteensa tunteminen arvokasta. Pyhä Hengen vaikutus heijastaa aina hengen luonnetta, sitä kuka ja millainen Jeesus Kristus on. Pyhä Henkihän on rohkaisija, lohduttaja ja kehottaja. Hän on totuuden henki, joka puhuu totta ja johtaa kaikkeen totuuteen. Kirkastaa Kristuksen ja on meidän puolesta puhujamme. Pyhä Henki toimii ihmisten pelastumiseksi, itsetunnon rakentumiseksi ja ihmissuhteiden eheyttämiseksi. Eikö ole ihania asioita? Me emme käytä Pyhän Hengen lahjoja, vaan Pyhä Henki yhdessä meidän kanssamme todistaa Jeesuksesta ja vaikuttaa asioita. Eli sinä ja minä olemme hänen mukanaan. Pyhä Henki ja sinä, Pyhä Henki ja minä. Luetaan ensimmäistä korinttilaiskirjasta luku 12, jakeesta 4, jakeeseen 11. Ensimmäinen korinttilaiskirja luku 12, jakeesta 4, jakeeseen 11. Armolahjoja on erilaisia, mutta henki on sama. Myös palvelutehtäviä on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikessa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Tässä Raamatun kohdassa kerrotut 9 armolahjaa voitaisiin nimetä vahvistaviksi armolahjoiksi. On olemassa myös palvelevia armolahjoja, kuten roomalaiskirjeen luvussa 12 kerrotaan. Niitä on antaminen, avustaminen, johtaminen, laulun armolahja eli ylistyksen johtaminen, laupeuden harjoittaminen eli köyhien auttaminen ja armahtaminen, palveleminen, rohkaiseminen eli kehottaminen ja seurakunnan hallitseminen eli organisoiminen. Ehkä löysit itsesi täältä sinäkin, joka ajattelit, että ei minulla ole mitään näitä armolahjoja. Ja siellä ensimmäisen Pietarin kirjeen 4. luvussa jakeessa 11 mainitaan myös puhumisen armolahja. Varustaviin armolahjoihin kuuluu Efesolaiskirjeen 4. luvun jakeen 11 mukaan apostolin, evankelistan, opettajan, paimenen ja profeetan armolahja. Muita armolahjoja, joista mainitaan ensimmäisessä korinttilaiskirjeen luvun 7. luvussa, on marttyyriuden ja naimattomuuden armolahja. Yhteensä Raamattu tuntee yli 20 armolahjaa, eli niitä on aika mukava määrä. Meillä on Jumala, joka on rikas antaja. Eikö totta? Sanotko aamen? Aamen. Ja herättele nyt vähän meitä, että haluaako, kun puhutaan nyt armolahjasta, niin haluaako
Herramme antaa meille ansiolahjoja. Haluaako Herramme sitten antaa niitä sitten kun lahjoja? Ei, ei ja ei. Hän haluaa antaa meille arvolahjoja. Ensimmäiseksi tarkastellaan kielillä puhumisen armolahjaa. Ensimmäinen korinttilaiskirja luku 12, siellä jakeessa 10, hän sanotaan toinen eri kielillä puhumisen lahja. Mä oon ollut ihan pikkutytöstä asti uskossa Jeesukseen ja anoin ja rukoilin, että saisin tämän kielillä puhumisen lahjan. Mun tyttökaverit olivat jo saaneet ja olin jotenkin ujoja lukossa ja itse en sitten ollut sitä saanut. Ja vuosia tätä lahjaa pyysin ja rukoilin. Ja sitten 12-vuotiaana siellä kotiseurakunnassa niin menin sinne alttarille rukoiltavaksi. Ja tarkoituksenani oli pyytää, että saisin tämän lahjan. Siellä oli vieraileva puhuja. Ja sitten kävi niin, että ennen kuin tämä vieraileva puhuja ehti tulla luokseni kysymään, mitä sillä tytöllä nyt on rukoustarpeita, niin pari tavua siinä jo sain niin kuin rukoilla kielillä. Ja ymmärsin, että nythän minä sitten sain sen lahjan. Ja Jumala on niin huumorintajuinen, kun olin niin kovin ujo silloin, niin ei tarvinnut sitä asiaani edes sille vierailevalle puhujalle kertoa, vaan Jumala antoi sen ihan minulle suoraan. Haluankin sanoa, että ei ole mitään tapaa tai paikkaa, missä tämä lahja voi saada. Jotkut kokea rohkaisevana, että joku toinen rukoilee ja yhdessä rukoillaan ja on saanut sillä tavalla sen. Ja yksi mun tuttava tuli uskoon 50-vuotiaana ja sitten hän kuuli tästä lahjasta ja hän ei sitten ollut vielä saanut tätä lahjaa, vaikka sitä oli sitten seurakunnassa hänen kanssaan rukoiltu. Kerran hän soitti minulle ja olin ihan ihmeessä ja sanoin, että nyt mie sain sen. Mä, että mitä hän nyt sai? Ja hän kertoi, että hän oli autolla ajaessa rupenut puhumaan uusin kielin, saanut tämän kielellä puhumisen armolahjan. Hän koki autolla ajamisen semmoiseksi rennoksi ja turvalliseksi ja Jumala siinä täytti hänet pyhällä hengellä. Mä käytin sitten aluksi niitä muutamia tavuja, joita sain siinä Jumalalta. Pyhä henki täytti niille ja vähän pidemmän aikaa kun meni, niin sitten niitä alkoi tulla sanojakin ja jo lauseitakin. Jos olet kuin minä tällä alueella, niin käytä niitä tavuja, niin sitten Jumala lisää niitä. Ja tässä ensimmäisen korinttilaiskirjan 14. luvussa jakeessa 2 sanotaan, kielillä puhuva ei näet puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Häntä ei ymmärrä kukaan, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Kielellä puhuminen on puhetta Jumalalle. Rukoilija ei itse ymmärrä Pyhän Hengen antamia sanoja, joita hänen henkensä rukoilee. Eli meidän henki on se, jossa operoidaan. Vaikka rukoilija ei itse ymmärrä rukousta, se rakentaa häntä. Ja ei olla sen turmeltuneen minämme kanssa niin sinisilmäisiä, että ajattelisimme, että no, aikani olen rukoillut ja rakentumiseni rakentunut. Me tarvitsemme aivan viimeiseen henkäykseen asti, että Jumala meitä rakentaisi. Viimeiseen henkäykseen. Rakentuminen tai kielellä puhuminen, se ei aina tunnu joltakin erityiseltä. Vaikka sä et tuntisi, että nyt tapahtuu jotain, niin Jumalan sana lupaa, että kielellä rukoileva rakentaa itseään. Niin se on totta. Se on Jumalan totuus. Luotetaan, uskotaan Jumalan sana. Tulin uskoon 21-vuotiaana, kun menin silloisen naapurini Artturi Kukkulan luo. Artturi rukoili, että saisin syntini anteeksi ja minusta tulisi Jumalan lapsi. Siinä samassa, kun tulin uskoon ja sain syntini anteeksi, aloin puhumaan uusilla kielillä. En ollut koskaan kuullutkaan aiheesta mitään. Kaikki oli ihan uutta. Mutta hyvältä tuntui, sen voi sanoa. Hyvältä tuntui ja vapautta tuntui sydämessä. Meni pari vuotta. Olin opiskelemassa pastoriksi Raamattukoulun isokirjaopistolla. Ja kerroin ongelmastani
toiselle opiskelijalle. Epäilin, että onko nyt aivan varmasti jotakin aitoa puhuttua kieltä, mitä minä nyt kielillä siinä olen rukoillut, että onko se varmasti Pyhän Hengen antamaa puhetta. Opiskelijatoverini totesi, että älä sinä siitä välitä. Kyllä Jumala erottaa aidon epäaidosta, ja jotenkin se vapautti minut, että okei, että turha tässä minun on sitä nyt stressata. Sisimpäni lukko todella pääsi silloin auki. Siitä asti olen saanut rukoilla kielillä ja rukoilenkin, pyrin rukoilemaan ihan päivittäinkin kielillä. Esimerkiksi juostessani aamulenkillä rukoilen äänettömästi kielillä, niinkin voi tehdä. Ensimmäisen korinttilaiskirjan luvun 12, jakeista 30 ja 31. Eiväthän kaikki puhu kielillä, eiväthän kaikki selitä kieliä. Tavoitelkaa innokkaasti parhaimpia armolahjoja. On siis raamatullista tavoitella innokkaasti armolahjoja. Kuuluuko kielillä puhumisen armolahja kaikille Jeesuksen seuraajille? Olemme näin ymmärtäneet Tomin kanssa Raamatun kokonaisilmoitusta tutkiessamme. Tämä retorinen kysymys, eiväthän kaikki puhu kielillä. Sehän on totta. Jumala on niin rakastava, että hän ei ketään, joka hänen luokseen on tullut, niin pakota ottamaan vastaan näitä lahjoja tai käyttämään niitä. Tämänkin lahjan, kielillä puhumisen armolahjan, vastaanottaminen on vapaaehtoista, kuten kaikki Jumalankaan niin kuin valtakunnassa, ja kaikki eivät puhu kielillä, eivätkä kaikki selitä niitä. Apostolien teot toinen luku jae 4. Ja he täyttyivät kaikki Pyhällä Hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä Henki antoi heille puhuttavaksi. Tässä ensimmäisen helluntain tapahtumassa kaikki täyttyivät Pyhällä Hengellä ja puhuivat Pyhän Hengen vaikuttamilla muilla kielillä. Miten kielillä puhumisen armolahjaa otetaan käytännössä vastaan ja kenelle se kuuluu? Se kuuluu kaikille, jotka ovat uskossa Jeesukseen. Lähes koskaan Pyhä Henki ei avaa yliluonnollisesti meidän suutamme, vaan pyytäessämme tätä lahjaa ja avatessamme suun ja liikuttaessamme äänihuuliamme, saamme luottaa, että sanat ovat Pyhän Hengen vaikuttamia, jos tätä lahjaa olemme häneltä pyytäneet. Luukkaan evankeliumin luvussa 11, jakeissa 10-13, sanotaan näin. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Kuka teistä on sellainen isä, joka pojan pyytäessä kalaa, antaa hänelle kalan sijasta käärmeen? Tai hänen pyytäessään munaa, antaa hänelle skorpionin? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa Pyhän Hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Kun olet uskossa, pyydät kielillä puhumisen armolahjaa, avaat suusi ja puhut uskossa, mitä sieltä tulee. Voit luottaa, että se on Jumalan Pyhän Hengen antamaa. Kuten äskeinen raamatun kohta lupaa, ei tule kalan sijasta käärmettä eikä tule munan sijasta skorpionia. Eräs henkilö oli vuosia rukoillut ja anonut kielillä puhumisen armolahjaa. Hän oli jo niin kyllästynyt ainaiseen pyytämiseen, että hän päätti, että hän menee seurakunnan rukouspalveluun ja rukoilemaan, että hän saisi tämän kielillä puhumisen armolahjan. Ja sitten hän päästää siansaksa, eli omia keksimiä sanoja. Hän ei enää kestä pettymyksiä. Ja niin hän teki. Mitä tapahtui? Hän oli kova ääninen ja päästeli kovalla äänellä sanoja, joita suustaan tuli. Hän oli siis pyytänyt tätä armolahjaa, kielillä puhumisen armolahjaa. Siellä salissa oli henkilö, joka ymmärsi sitä kieltä, mitä tämä henkilö sitten päästeli, ja tietämättään, että hän puhuu oikeasti jotakin kieltä. Ja tämä kirkkosalissa ollut henkilö
myöhemmin kertoi tälle, että tämä sanoma, mitä sieltä oli tullut, oli ollut valtavan rohkaiseva hänen elämän tilanteeseensa. Hän siis tämä kirkkosalissa ollut henkilö ymmärsi joka sanan, ja mä haluan rohkaista tällä sinua, joka vähän epäröittet, että väärää ei tule. Jos sä olet uskossa Jeesukseen ja sä tätä lahjaa pyydät, niin väärää ei tule. Monilla, niin kuin Tommikin tässä kertoi, on se pelko, että keksii itsenne sanat. Mutta kun me pyydämme tätä lahjaa, niin Pyhä Henki vaikuttaa sinussa oikeat sanat, vaikka itse et niitä ymmärräkään. Kerran eräs ystävä perheemme oli kylässä meillä, ja heidän Jeesukseen uskova 12-vuotias tytär ei ollut vielä täyttynyt Pyhällä Hengellä puheen kielillä. Ja kysyimme häneltä siinä hänen istuessaan tyttöjemme lastenhuoneen lattialla, haluaisiko hän täyttyä Pyhällä Hengellä. No hän vastasi, että no mistä sen tietää, että onko se jotain siansaksaa tai mistä hän sen voi tietää, mitä se on. No sitten kysyttiin, että no haluaisitko kuitenkin, että rukoutaa sun puolesta, että saisit täyttyä Pyhällä Hengellä ja saisit ne kielet. No hän suostui, ja että rukouta sitten, ja että hän saisi täyttyä. Vähän aikaa rukoutuamme hän alkoi puhumaan kauniisti kielillä. Ja hän itse vakuuttui, että ei tämä ole mitään siansaksaa, ja sanoi aikovansa rukoilla kielillä myös tästä eteenpäin jatkossakin. Olemme kymmeniä kertoja saaneet nähdä, miten kaikenikäiset lapset, nuoret, aikuiset ja jo kymmeniä vuosia tätä lahjaa anoneetkin ovat uskossa avanneet suunsa ja saaneet puhua Pyhän Hengen vaikuttamina, mitä Pyhä Henki on heille puhuttavaksi antanut. Yhdellä lastenleirille, tai itse asiassa aika monellakin ollaan tästä asiasta kerrottu, mutta tulee mieleen yksi lastenleiri, kun kerrottiin tästä kielille puhumisen armolahjasta lapsille. Tällä tavoin yksinkertaisesti ja konkreettisesti. Tilanne oli rauhallinen ja turvallinen, ja pyysimme kaikkia, joilla tämä lahja oli, niitä lapsia siinä ympärillä, joilla oli jo tämä lahja, niin rukoilemaan hiljaa siinä paikalla kielillä, jotta niiden lasten, jotka tätä lahjaa halusivat, olisi niin kuin helpompi sitten rukoilla yhdessä. Jeesus on ihmeellinen ja hänen tekonsa mykistää joka kerta. Ja toista kymmentä, muistaakseni 17 lasta sai sillä leirillä vastaanottaa tämän lahjan taivaan isältä. Kaikki kunnia Jeesukselle. Pyhä Henki siis toimii tänä päivänä. Ja ihan samoin kuin silloin helluntaipäivänä aikanaan yläsalissa, kun Jeesus oli opetuslasten kanssa koolla. Raamattu on totta. Miksi kielellä puhumisen lahja on tärkeä? Luetaan Roomalaiskirjasta luku 8 ja 26. Roomalaiskirja luku 8 ja 26. Myös henki auttaa meitä heikkoudessamme. Emmehän tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla ja miten. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomin huokauksiin. Kielellä rukoileminen voi olla myös esirukousta. Kielellä rukoileminen voi aktivoida muiden Pyhän Hengen lahjojen ilmentymistä. Paavali tiesi, miten suuri hyöty kielillä rukoilemisesta on. Hän sanoo siellä ensimmäisessä korinttilaiskirjeessä, luvussa 14 jakeessa 8. Minä kiitän Jumalaa, että puhun kielillä jopa enemmän kuin kukaan teistä. Mahto se olla paljon, kun Raamattu on totta, mitä Paavali on rukoillut kielillä. Me luettiin semmoisesta tilanteesta, joka tapahtui Taiwanin lähetystyöntekijälle Jackie Pullingerille. Ja hän teki työtä huumeiden käyttäjien parissa, ja hän kysyi Jumalalta, että onko mitään, mitä hän voisi tehdä, että hän näkisi enemmän Jumala sun tekoja täällä hänen työssänsä, niin Jumala vastasi hänelle näin. Rukoile 15 minuuttia kielillä joka päivä. Niinpä hän sitten rupesi tekemään niin. Hän sai olla vetämässä maailmanlaajuisesti ainoaa huumevieroitusyksikköä, jossa ei käytetty lääkkeitä,
huumeista vieroitettaessa. Kun huumeita käyttänyt henkilö oli ottanut Jeesuksen Kristuksen vastaan omana pelastajanaan, eli oli sanonut Jeesukselle, että anna kaikki mun synnit anteeksi ja tuu tänne mun elämäni herraksi ja vapahtajaksi. Niin sitten tämän jälkeen he anoi tämän ystävän kanssa aina tätä armolahjaa, kielenpuhumisen armolahjaa. Ja sitten kun ne vierotusoireet tulivat, niin vierotettava henkilö rukoili itse kielillä ja joukko hänen ympärillään. Tämä mielestäni kertoo äärettömän tärkeästä lahjasta ja siitä, miten tämä lahja on äärettömän tärkeä meille jokaiselle. Raamattuhan ei mainitse tarkkoja aikoja, niin kuin tässä oli hänelle tällainen henkilökohtainen Jumalan niin kuin neuvo hänen tilanteeseensa. Mutta kuitenkin tiedämme, että se on tärkeää. Mä itse kanssa rukoilen päivittäin kielellä ihan siellä arjessa, kun teen ja touhuan asioita. Eräs henkilö ei uskaltanut kertoa, että hän on uskossa Jeesukseen ennen kuin hän sai kielillä puhumisen armolahjan. Jotenkin se alkoi se voima, pyhän voima hänessä vaikuttaa ja sen jälkeen hän sai myös siihen rohkeuden. Käytä sinäkin paljon tätä lahjaa. Jos sinulla ei ole, niin ano sitä. Koen, että minun tulee esittää jollekin nyt ystävälle kysymys. Oletko koskaan pohtinut sitä, mistä kaikesta olet jäänyt paitsi, kun et ole käyttänyt saamaasi kielellä puhumisen armolahjaa? Vielä ei ole myöhäistä aloittaa tämän lahjan aktivointia ja käyttämistä, tämän kalliin aarteen hyödyntämistä, kirjaimellisesti kalliin lahjan hyödyntämistä. Sitten seuraavaksi katselemme kielillä puhutun selittämistä. Ja ensimmäisessä korinttilaiskirjassa luku 12, jakeessa 10 on kirjoitettu: toinen taas lahjan selittää kieliä. Ja ensimmäinen korinttilaiskirja luku 14 ja 13. Siksi se, joka puhuu kielillä, rukoilkoon, että kykenisi selittämään kielet. Pyhän Hengen sanomat rakentavat kuulijoita. Kaikkia kielillä puhumista ei tarvitse tulkita, mutta jossakin tilanteessa kielillä puhumiseen sisältyy tällainen sanoma. Näin seurakunta ja kuulijat voivat rakentua kielillä puhumisesta. Erässä sielunhoitotilanteessa puhuin kielillä rukoustilanteen yhteydessä. En tiedä, mitä rukoilin kielillä, mutta vähän näin päästä ystävä sanoi, kiitos, hän sai avun, hyvä. Jaha, selvä, aamen. Eli hän sai selityksen siihen, mitä minä rukoilin kielillä. Jumala puhui tätä kautta hänelle ja hän sai sitä kautta sen tarvittavan avun ja rohkaisun omaan elämäänsä. Yhdessä seurakunnassa, jossa olimme pastoripariskuntana, eräs seurakuntaamme kuuluva veli rukoili kovaan ääneen kielillä aina silloin tällöin seurakunnan tilaisuuksien rukoushetkissä ja kukaan ei selittänyt sitä. Tilanne oli jollakin lailla hämmentävä ja se kiusasi minua, jos paikalla oli vaikka ihmisiä, jotka ei ymmärrä armolahjojen käytöstä. Ja mä ajattelin, että tuo kielillä rukous tarvitsisi selityksen. Ja mä rukoilin, että Herra vaikuta, että joku saisi selityksen hänen tähän kielillä rukouksensa. Kun taas kerran rukoilin tätä asiaa, mä ajattelin, että kuulin varmaan Jumalan äänen sisälläni sanovan. Annukka seuraavan kerran, kun Pertti rukoilee kielillä, minä haluan, että sinä selität sen. Sitten Herra, Pyhä Henki, uskon näin, sano mulle, annan sinulle kaksi ensimmäistä sanaa suomeksi ja loput, kun alat selittämään uskossa. No, seurakunnassamme oli sinä päivänä toinen tilaisuus, jossa Paavo Järvinen oli puhuja vieraana. Ja no siinä toisessa tilaisuudessa samana päivänä se sitten tapahtui. Voi mahdoton Pertti alkoi taas kovalla äänellä rukoilla kielellä ja mun sydä hakkas, koska mä olin saanut Jumalalta tällaisen toimeksiannon. Ja mun mieleen tuli heti kaksi sanaa suomeksi ja sit kun Pertti lopetti, niin mä vaan avasin suuni ja sitten mä puhuin uskossa sen, mitä mun mieleen sit tuli tietämättä yhtään menikö syteen tai saveen, niin kuin sanota kuuluu.
Mutta Jumalan kunniaksi voin kertoa sinulle, joka kamppailet tämän lahjan kanssa, että meillä oli silloin se Paavo Järvinen siellä vierailemassa ja hän tuli sitten mun luokse tämän tilaisuuden jälkeen ja sitten hän kysyi, että onko mulla kauan tämä lahja ollut. Mä sanoin, ei todellakaan. Se oli tosiaan ensimmäinen kerta sitten, kun sitä käytiin, niin hän sanoi, että hän sai saman selityksen. Sitten hän antoi vähän ohjeita minulle tämän lahjan käytöstä. Mutta Jumala näki sen mun avuttomuuden tunteen siinä hetkessä, mutta ei Jumala ole kiinni näistä asioista. On kyse armosta ja Pyhän Hengen työstä, ei mitenkään meistä. Ja aina meidän tulee asettua myös sillä tavalla, että ollaan nöyriä ottaa vastaan, jos joskus joku menisi väärinkin, niin ollaan nöyriä myös sitten, että koeteltavaksi sillä tavalla. Ja aina kaikki sanoma tulee olla Raamatun kanssa sopusoinnussa. Selitys voi olla kirjaimellinen tai kuvaileva. Sitten se voi olla niin kuin sillä tavalla, jotkut sanoo, että he näkee kuvina, jotkut saa sen niin kuin sanatarkasti. Ja joskus selitys tulee kokonaisena jaksona, niin kuin tässä tilanteessa, kun Pertti painoi aina täysillä sen sanomansa. Jotkut on oppinut vähän välillä jaksottaan, että se, joka saa selityksen, voi sitten aina pätkissä sen antaa. Sillä ei ole varmasti mitään merkitystä, näin olen ymmärtänyt, niiden opetuksesta, jotka enemmän tällä lahjalla palvelee. Olemme tässä puheessamme tarkastelleet kielillä puhumisen ja kielillä puhutun selittämisen armolahjaa. Nyt saatat miettiä, onko jotain, miten armolahjat voisivat aktiivisemmin toimia tai ylipäätänsä toimia sinun elämässäsi. Me on huomattu, että mitä enemmän vietämme aikaa Jeesuksen läsnäolossa rukoillen, paastoten, Raamatun äärellä ja seurakuntayhteydessä käyden, sitä selkeämmin armolahjat toimivat. Jos täytämme itseämme asioille, jotka vievät Jeesuksen lähelle, myös armolahjat toimivat. Rakkaus on niiden polttoaine. Ensimmäisessä korinttilaiskirjassa luku 13 jae 1 on kirjoitettu. Ensimmäinen korinttilaiskirja luku 13 jae 1. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin vain kumiseva vaski tai helisevä symbaali. Rakkauden tulee olla motiivina kaikkien hengellisten lahjojen käytössä. Rakkaus tekee teoistamme ja lahjoistamme hyödyllisiä. Jumala tuntee syvemmin kuin kukaan meistä. Toisessa Timoteuskirjassa 1. luku jae 6. Paavalin toinen kirja Timoteukselle 1. luku jae 6. Siksi muistutan sinua virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, jonka sait, kun panin käteni sinun päällesi. Ja sieltä Paavalin 1. kirjasta Timoteukselle 4. luku jakeesta 14. Siinä alussa sanotaan, älä lyö laimin armolahjaa, joka sinulla on. Nyt on aika virittää palavaksi armolahjat. Jeesus haluaa toimia sinun kauttasi armoaan ja rakkauttaan välittäen. Ja rukoillaan tässä ihan heti lyhyesti. Herra, kiitos siitä, että sinun armosi saa ilmestyä. Herra, vaikuta meissä, että meille tulee semmoinen kaipaus, halu saada palvella armolahjoilla. Kiitos Herra, että ilmestyt meidän jokaisen kohdalla, jotka olemme tänään tässä, ja ystävien kohdalla, jotka katsotte tätä YouTuben kautta sitten myöhemmin. Kiitos Herra, että annat meille sellaisen nälän ja kaipauksen, janon sinun lahjesi puoleen. Herra, että voisimme rohkeasti sitten olla sinun käytössäsi. Kiitos Jeesus, mitä sinä tulet tekemään, mitä sinä tulet vaikuttamaan nimesi kunniaksi. Aamen. Siunausta sinulle, joka olet täällä, ja siunausta sinulle, joka katsot sitten myöhemmin tätä YouTuben kautta. Joo, siunausta minunkin puolesta kaikille teille ja sinulle, joka todella katsot siellä striimattuna tätä. Jeesus on tänäänkin elävä.